Trackmanin käytössä voi joissain tapauksissa joutua sammuttamaan tutkan ja käynnistämään uudelleen. Ja jos lyö sandwechillä tai pizzerillä, missä on loivempi lapa, niin täytyy osua todella hyvin lapaan, massan keskipisteeseen, hyvä tulokulma, ei saa osua mattoon, jotta se voi antaa kaikki arvot. Sitten kannattaa testata esimerkiksi rautaseiskalla, että näkyykö sitten kaikki arvot, niin sitten tietää, että tarkemmin, että oliko se sitten mailasta kiinni, osumasta kiinni vai kannattaako käynnistää tutka uudelleen. Ja se tutkan käynnistäminen uudelleen tapahtuu sitten, että laittaa tuon ohjelman kiinni. Tutkan virtajohdon vasemmalla puolella on overkytkin. Sen painaa ylöspäin. Siellä on semmoinen 5 sekunnin viive suunnilleen, niin se vihreä valo sammuu. Ja sitten kun se vihreä valo sammuu sieltä, noin, painaa uudelleen päälle. Se vilkkuu se vihreä valo tuolla ylhäällä. Ja sitten kun vihreä valo on päällä, niin sitten voidaan kytkeä se ohjelma siihen tutkaan. Joskus, jos tutka on ollut päällä monta päivää tai mahdollisesti useita viikkojakin, niin se on hyvä välillä käynnistää uudelleen tutka. Ja sillä tavalla joissain tapauksissa se antaa sitten paremmin kaikki arvot. Ja nyt katsotaan, mennään harjoitteluun ja analyysiin. Ja sen suunnan valitseminen on tärkeää. Noin, nyt vasta se on kytkeytynyt siihen tutkaan. Jos laittaa ohjelman vähän liian aikaisin päälle, niin se menee hetki. Ja tästä valitaan sitten se kohdelinja, eli tuo kuviteltu reikä maassa, niin siihen linjaan laitetaan tuo vertikaalitaso ja horisontaalitaso lähellä sitä reikää ja pallon tutka-alueella, ja varmistetaan se, että pelaaja lyö tutka-alueelta. Jos pallo ei ole tuolla sinisellä alueella, niin silloin se ei pysty antaa kaikkia arvoja. Ja sitten vielä katsoo tuo etäisyysverkkoon, niin 3 metriä ja indoor. Ja sitten jatketaan, niin sitten päästään taas treenaamaan eri mailoilla ja silloin se antaa ne kaikki arvot, mikäli se osuma on sitten riittävän hyvin. Ei muuta kuin hyvää treeniä.